Vihdoinkin voi vähän huokasta taas helpotuksesta näiden meidän uuden retkiksen tekkiasennusten kanssa, kun sain tänään noin kaikki sähköasennukset valmiiksi. Mennään katsomaan, mitä me on tähän tehty. Tässä Ford-alustaisessa Sunlight Cliffissä, niin täällä on sänkyjen alla täällä takana tämmönen valtava luukku, ja sen alla on sitten muun muassa toi EBL. Nyt siellä on toi latausboosteri. Ja tuo pohjalla on akut. Ja sitten tässä oli äärimmäisen hyvä tila laittaa kaikki nämä lisävermeet omille paikoilleen siististi. Nyt on Libertystä muutettu profiilit noille Lifepoakuille oikeaksi. Toi latausvirta on maltillinen 45 amperi, eli siellä on profiilina on litiumi batterisarakkeessa. Lataus toi profiili on niinku C1, mikä on Euro 6 autoille tarkoitettu ja nimenomaan käy tuolle litiumille paremmin kuin toi aiempi C3, ja sitten siellä on toi latausvirta boosterilla 45 amperia. Jos lähdetään tuolta pohjalta, niin tossa ei näy, mutta siellä on 2 kappaletta Litime 140 amperituntisia Lifepo 4 akkuja. Sieltä tullaan ylöspäin, niin on tein tommosen erillisen vanerin, mihin asentelin kaikki tossa pöydän päällä valmiiksi. Sit vaan laitoin tuonne paikalleen ja liitin kaikki johdot noihin liitinkiskoihin. Eli siellä on 150 amperinen sulake tulee tuohon plussa virtakiskoon, mikä on myös 150 amperinen. Sitten siellä on miinuspuolen liitäntäkisko, mikä menee suntin kautta akulle. Eli kaikki noi miinusjohdot kulkee ton liitinkiskon kautta tonne suntille ja sieltä akulle. Eli sillä tavalla me saadaan akkumonitorista katsottua koko aika. Paljon meillä menee virtaa ja paljon meillä on jännitteet, eli tosi hyvä. Sitten meillä on siinä Litimen 30 amperi MPPT aurinkopaneelisäädin ja se tulee tuohon meidän 160 wattiseen EcoFlow kannettavaan kytkettäväksi. Eli meillä on tämmöinen kannettava paneeli, eli salkkupaneeli. Ei ole auton katolla kiinteätä paneeli johtuen tilan puutteesta, että pitäisi laittaa kattotelineet, jos haluaisi sinne jotain paneeleita laittaa. Sitten meillä on 40 amperinen Lifepo 4 akkujen verkkovirtalaturi, ja tuolta on poistettu EBL:stä toi EBL:n oma tai auton oma verkkolaturin toi 20 amperin lataussulake. Eli ei käytetä tuota EBL:ää ollenkaan, ladataan sitten tarvittaessa tällä. Sitten meillä on siellä 2000 wattin inverteri ja siinä on 250 amperinen sulake. Kaikki nämä pääkaapelit on 54 millisiä HiFlexin kaapeleita, eli joustavia, laadukkaita, monisäikeisiä kuparikaapeleita. Samaten kaikki nuo pienemmät on monisäikeisiä kuparikaapeleita. Kaikki liittimet on puristettu tuommoisella lyöntityökalulla tai puristuspihdeillä, vähän riippuen tuosta liittimen paksuudesta. Ja sitten tuolla pohjalla ehkä vähän huonossa paikassa, mutta toisaalta tuohon ei tule kyllä montaa liitosta, niin siellä on sitten mahdollisille tuleville pienlaitteille oma sulaketaulu. Siinä mielessä hyvä systeemi, kun siihen tulee miinus ja plus molemmat, niin ei tarvi erikseen vetää sit tuolta kiskoilta aina miinuksia. Siellä on nyt kytkettynä vaan toi meidän autovuorashälytinjärjestelmä. Aina joutuu vähän kompromisseja tekemään, niin meillä on tässä on sitten inverterin kaukosäädin, mistä saadaan toi inverteri käyntiin, ja sieltä kautta sitten 230 volttia ulos. Pistin vielä tommosen 120 millisen tuulettimen tuohon kotelon kylkeen, niin menee tuonne inverteri 230 voltin lähtö, ja sitten siellä on tommonen säätöpotikka tuossa välissä, että voi kierroksia säätää halutessaan. Ja
inverteri päälle, eli sit alkaa varmaan lämpöä tulla koteloon. Tuuletin lähtee puhaltaa. Eli se jäähdyttää. Pitäisi ottaa täältä aika hyvin lämpöä kyllä pois. Toisella puolella autoa meillä on sitten toi shuntilta tuleva batterimonitor, eli siitä näkee sitten jatkuvasti ton akkujen varaustilanteen, sitten näkee jännitteen, paljon siellä on akkujen jännite nyt ja paljon sieltä lähtee ulos. Nyt sieltä lähtee joku 0,4 amperia, ei ole oikeastaan mitään sähkönkuluttajia päällä. Samaten näkee sitten kun ruvetaan lataamaan, että paljon menee sisäänpäin. Tähän istuinlaatikon etuosaan mä tein tämmösen XT60 runkoliittimen, eli toi EcoFlow-paneelihan käyttää XT60 liitintä, niin se menee nyt suoraan tohon ja sit piuha voi vetää katolta tai ikkunasta tai ovenraosta ulos, kun haluaa ladata aurinkopaneelilla akkuja. Ja sitten halusin nimenomaan sen takia tän, koska meillä on toi EcoWave 3 ilmastointilaite, sama aurinkopaneelin XT60 liitin menee myös suoraan siihen EcoWaven kylkeen kiinni, niin silloin on tavallaan sama systeemi tässä, kun haluaa ladata auton LiFePO-akkuja tai sitten sitä EcoWaven omaa akkua, niin ei tarvii montaa systeemiä käyttää. Kustannuspuolesta noin kaikki litimen vehkeet sisältää niin kuin 240 amperituntista akkua, sitten se MPPT-säädin inverteri ja verkkovirtalaturi ja sitten toi shunttiakkumonitorilla. About tonnin maksoi tuo koko paketti. Sitten kaapelit, liittimet, yllättävän kalliita. Ja kaapeleihin ja liittimiin meni kaikkiaan joku, ja kutistesukkaa laadukkaaseen, niin mä veikkaisin, että joku ehkä 150 sitä luokkaa. Sitten pari puristustyökalua. Mä ensin pelleli tommosella puuilon jollain Granforce pihdeellä, mutta kolmannet kun kävin vaihtaa siellä, että ne ei kestänyt noita 54 millisiä liittimiä puristaa, niin sit meni hermo ja kävin Motonetista hakea semmoisen lyöntityökalun, mikä maksoi muistaakseni 16 €. Ja se hoiti kyllä homman mallikkaasti. Eli kaiken kaikkiaan noin 1 300 1 400 siihen väliin. Ihan tarkkaan en ole laskenut. Ja kaikki nuo asennukset tehnyt itse. Ja koska nämähän on 12 voltin asennuksia, niin ne saa tehdä itse. Ei tarvitse olla mitään sähkölupia. Mutta toki pitää tietää mitä tekee. Mähän tein ensin paperille niin kuin sähkösuunnitelman tuosta kokonaisuudesta. Monta kertaa korjailin sitä ja käytin myös aika paljon tekoälyapuna kaapelipaksuuksissa ja pituuksissa ja niin poispäin. Eli minkä paksuisia kaapeleita mihinkin kohti pitää laittaa, että on turvallisia, mihin kohti sitten minkäkin kokoisia sulakkeita, millaisia sulakkeita. Niin sitten lopuksi totta kai yleismittarilla mittasin kaikki, että kaikki toimii ja kytkennät on varmasti kiinni ja turvallisia. Noissa on tosiaan se, että kun noit kiristää noita kaikkia liitäntöjä, niin kaikissa on omat vääntömomentit, eli liitinkiskoissa pitää tiettyyn kiristystiukkuuteen vetää, akunavat tiettyyn kiristystiukkuuteen, sulakepesät tiettyyn kiristystiukkuuteen, eli kaikki ei voi vetää samalla. Akut meni johonkin 13 newtonia ja sitten taas joku sulakepesä muistaakseen 7 newtonin luokkaa. Että ei voi ihan samalla vetää, ettei riko. Ja siihen itse asiassa mä käytin tuommoista polkupyörän momenttiavainta, minkä on joskus ostanut Lidlistä. Ei sekä ollut kallis, olisiko se ollut joku 15 €, mutta fillarihommissa sitä tulee käytettyä, niin sitten se oli tohon hommaan passeli. Aika lailla perustyökaluilla pärjää, että ihan hyvä tapikopihdit, sitten johdonkuorintavälineet ja hyvä johtoleikkuri, niin niillä pääsee pitkälle. Ja sitten tosiaan toi puristus- tai lyöntityökalu noille liittimille, kun niitä noihin paksuihin johtoihin kiinnitellään. Sitten hyvälaatuista kutistesukkaa ja kuuma ilmapuhallin, niin saa ne kutistesukat sitten paikoilleen. Ei muuta. En asentele muille, mutta toki jos joku haluaa tarkempaa tietoa, niin ihan mielelläni jaan informaatiota myös muille, että ei muuta kuin kysykää rohkeasti.